Tervetuloa Samuli Rattinen otteluennakon pariin. Kiitos, upea. Tällä kertaa tehdään otteluennakkoa toimistohuoneesta eikä tuolta Kaukolan laidalta vähän erilaisella teemalla, mutta tosissaan uutta viikkoa kohti mennään. Tiistaina itsenäisyyspäivän jälkeen vastassa Kalpa vieraissa, keskiviikkona HPK kotona ja sitten toki samalla viikolla vielä kolmas peli sitten kotihallissa lauantaina, mutta itsenäisyyspäivää miten ajattelit juhlistaa? Varmaan Jyväskylä ainakin tähän tietoon menossa, että ei ole mitään tarkkoja suunnitelmia. Saatte viettää silloin vapaata. No, toivotaan. Ainakin, mutta tosissaan tiistaina kurvataan sitten Kuopioon Kalpan vieraaksi. Minkälaiset asetelmat näet tähän mennessä? Oletteko yhtään ehtinyt vielä miettiä, millainen vastustaja tiistaina edessä? Ei ole kyllä vielä katsottu ja en ole kyllä katsonut, miten yhtään pelata. Ne on pelannut, mutta en tiedä, ei ole aika vaikea paikka ollut. Mun mielestä se Kuopio aina ja ne pelaa hyvää lätkää. Ja siis siihen, että periaatteessa on väliä, miten Kalpa pelaa, kunhan itse pelataan hyvin. No, sähän se sanoo. Kerro vähän, minkälaisiin asioihin KK pitää keskittyä. Kuitenkin ihan hyvin on mennyt. Joskus on ainakin Olli Salon sanojen mukaan pieniä nippasuja jäänyt pois tai on vähän jäänyt tekeminen piippuun. Niin miten sieltä löydetään se 120% suorittaminen? Hyvä kysymys. Nyt on aika paljon pelejä tässä ja nyt on se vielä maanantai vapaa, niin se on kaikilla oma vastuu valmistautua hyvin sen peliin. Ja keskiviikkona sitten HPK saapuu Lumon areenalle. HPKkaan ei ole KK:lle ollut mitenkään helppo tässä aikojen saatossa. Miten sytytään nyt yleisön edessä sitten seuraava himopeli? Hämeenlinnassa päästiin aika lähelle, mutta kaveri on tosi kovassa putkessa, että pitää lähteä parantamaan sitä Hämeenlinnan pelistä. Kyllä. Ja jos saat jonkun knoppivinkin vielä antaa, että mitä kannattaa erityisesti alkuviikon matseissa seurata, niin mitä kannattaisi? Nyt en saa vastata Teemu Embäriä, koska kaikki sanoo, että Teemu Embäri, niin heitä joku muu, joku knoppitieto. Pepe Jyrgenssiä tuolla. Selvä. Sillä mennään. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä uuteen viikkoon. Kiitos.